Morjes! Sormet vie sirkkelistä terän suoja ja sirkkelin terä sormet. Onko sulla sun kaikki sormet vielä tallella? Hyvä, jos on, sillä raksolla sattuu paljon tapaturmia, joissa sormia lähtee irti, esimerkiksi sirkkelin pyörivään terää. Liian paljon tapahtuu tällaisia tapaturmia. Monesti työsuojelutarkastuksilla näkee, että raksalla on nypätty sirkkelistä suoja irti, kun on koettu, että se on siinä vaan tiellä. Joskus jopa niin, että sitä suojaa sitten etsitään kissojen ja koirienkin kanssa. Ja joskus nekään ei sitä löydä. Toki kissoista ei näissä etsinnöissä ollut koskaan mitään hyötyä. No mitä sitten? No sitä sitten, että sitä sirkkeliä ei enää käytetä, jos ei suojaa löydy. Sirkkeli ja moni muukin kone raksalla on raksatyöntekijän yksi parhaista kavereista. Mutta sitten suojaamattomana ja väärinkäytettynä tämä paras kaveri voi viedä sun terveyden. Ja se, että joissain koneissa on kaikki suojat, se ei riitä, vaan sun pitää käyttää niitä koneita oikein. Koneen käytön on sulle opastettava sun pomos. Sun pomon pitää huolehtia, että sut perehdytään käyttämään sitä konetta oikein ja käyttöohjeen mukaan. Kun kone on suojattu ja sitä käytetään oikein, kone on todella sun paras kaveris työmaalla.